Tänään kumppaninamme on rakennusyhtiö Fira, jonka kanssa keskustelemme hankinnoista rakennusprojekteissa. Tuomas, miksi tällainen aihe keskustelulle? Hankinnat on todella tärkeät, jos ollaan tekemässä yhtään vähänkään isompaa hanketta. Jos me ajatellaan rakennushankkeita tai vaikka laivanrakennushanketta, niin on tyypillistä, että niistä merkittävästi yli puolet tulee niin kuin ulkopuolisilta yrityksiltä kuin siltä yhdeltä yritykseltä, joka johtaa sitä hanketta. Et siinä on usein varsin monimutkaisia verkostoja, joissa on kymmeniä tai jopa satoja muita yrityksiä mukana. Ja hankintafunktio muodostaa aivan keskeisen sillan sen projektiyrityksen ja tämän verkoston välillä. Ja jatketaan seuraavaksi keskusteluun Firan kanssa, että minkälainen tämä silta oikeastaan on. Tervetuloa mukaan Firalta Rami Sarjola ja Antti Peltonen. Kiitos. Ja päivän aiheena hankinnat rakennusprojekteissa. Ja me tuossa äskeisessä johdannossa jo Tuomaksen kanssa vähän sivuttiin hankintojen roolia projektiliiketoiminnassa yleisesti. Mutta miten sitten juuri rakennusalalla, rakennusprojekteissa, kuinka keskeisestä aiheesta me puhutaan Firan tapauksessa? Hankinnat on todella keskeinen osa-alue varmasti kaikissa rakennusliikkeissä, tai ainakin pitäisi olla, jos ei vielä ole. Ja tämä johtuu ihan siitä, että hankittavat materiaalit ja työ vastaa jopa 70-80% projektin kokonaisbudjetista. Lisäksi nämä hankittavat työt ja materiaalit olennaisesti vaikuttaa myös projektin laatuun ja aikatauluun. Okei, no jos kyseessä on näin tärkeä osa-alue, niin miten te olette Firalla organisoineet hankintatoimen? Miten te olette organisoineet nämä hankintatoimen tehtävät? Meillä on erillinen hankintatiimi, joka vastaa kaikista isoimmista ja strategisimmista hankinnoista kaikkiin meidän projekteihin. Ja meidän hankintatiimi koostuu hankintainsinööreistä, joista noin puolet on mukana enemmän asuntorakentamisen projekteissa ja toinen puoli sitten taas liike- ja toimitilapuolen projekteissa. Ja oikeastaan Antti voisi kertoa vähän tarkemmin tuosta hankintainsinöörin toimenkuvasta. Yes. Eli hankintainsinöörin työkuva koostuu oikeastaan karkeasti jaettuna kahdesta eri pääosa-alueesta. Ja näistä ensimmäinen mun mielestä tärkeämpi on se, että hankintainsinööri toimii aina tiettyjen projektien päävastuullisena hankintavastaavana. Eli esimerkiksi mulla on tällä hetkellä 4 asuntotuotannon projektia, joissa mä sitten vastaan siitä, että kaikki hankinnat tulee aikataulutettua, suunniteltua ja hoidettua sitten ajallaan, ja tehdään yhteisten toimintatapojen ja prosessien mukaisesti. Tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, että mä tekisin itse kaikki hankinnat, vaan yhteistyössä työmaan kanssa me jaetaan ne ja vastaan ja johdan sitä kokonaisuutta yhdessä työmaa-organisaation kanssa, että kaikki tulee tehtyä ajalta. Sitten toinen vastuualue olisi kategoriahankinnat, ja niitä voi tehdä joko projektikohtaisesti tai sitten vuosisopimustasolla. Eli esimerkiksi sitten vastaan kaikista meidän asuntotuotannon ikkuna- ja sitten julkisivuttöiden hankinnoista, eli mä teen toistuvasti projekteille hankintoja, ja se on nimenomaan samoja nimikehankintoja, ja se mahdollistaa sen, että mä tunnen sen toimittajakentän hyvin, ja mä pystyn sitten oppimaan ja erikoistumaan siihen tiettyyn nimikkeeseen. Ja toinen tapa taas sitten on tuo vuosisopimusmaailma, eli meillä on esimerkiksi meidän Firalla meillä on vuosisopimus kipsilevytöistä tai kipsilevymateriaaleista ja sitten puuovista, ja sitten mä vastaan siitä, että vuositasolla se yhteistyö toimii toimittajien ja sitten työmaiden välillä. Okei, kiitos Antti. No Rami, jos on kerran niin, että hankinnat kattaa jopa 70 tai 80% rakennusprojektin kustannuksista, niin täytyy olla niin, että hankintakohteet on tosi erilaisia. Eli minkälaisia erilaisia hankintakohteita teidän kaltaisissa projekteissa on? Joo, hankintakohteet todellakin poikkeaa merkittävästi toisistaan. Ja monille saattaa olla tuttu tämmöinen Kralicin matriisi ja hankintatyyppien erotteluun. Me ollaan tehty Firalla sitten oma versio tästä matriisista, ja sen kautta me ollaan tunnistettu 4 erilaista hankintatyyppiä, joita on strategiset hankinnat, projektikohtaiset hankinnat, toistuvat hankinnat sekä pienhankinnat. Ja nämä eroaa oikeastaan hankinnan arvon sekä hankinnan vaativuuden osalta. Okei, eli 4 erilaista hankintatyyppiä. Voitaisiko me ehkä käydä seuraavaksi läpi näitä 4 eri tyyppiä, jossa voit antaa jotain esimerkkejä kustakin, niin kuulijoille tulee parempi kuva, että mitä nämä erilaiset hankintakohteet on. Joo, kyllä se sopii. No, mä voin aloittaa vaikka strategisista hankinnoista. Ne on arvoltaan kaikista merkittävämpiä. Näitä strategisia hankintoja on varmaan kaikista hankinnoista noin 20%, mutta niiden arvo hankintojen budjetista on yli 60%. Eli nämä on todella merkittäviä rahallisesti. Ja esimerkkinä voin mainita vaikka betonielementit. Niiden osuus on karkeasti noin 15%.
hankintojen kokonaisbudjetista. Ja näissä strategisissa hankinnoissa on todella tärkeää se, että ne tehdään yhteistyössä. Meillä on hankintatiimistä nimitetty yksi hankintainsinööri, joka vastaa tästä hankintakategoriasta, mutta tämä hankintainsinööri tekee kaikki nämä hankinnat yhteistyössä eri sidosryhmien kanssa, eli tuotannon, laskennan, suunnitteluohjauksen kanssa. Eli semmoinen kohtalaisen pieni joukko hankintakohteita, mutta tosi tärkeitä hankintakohteita, ja sen takia niihin kannattaa panostaa. Kyllä. No mitä seuraavaksi? Projektikohtaiset hankinnat voitaisiin käydä seuraavaksi. Ne on vaativia, mutta ne ei ole sitten rahalliselta arvoltaan niin suuria kuin nämä strategiset hankinnat. Et esimerkkinä voin sanoa vaikka tällaiset terästyöt, jotka vaihtelee vähän. Jokaisessa projektissa on erilaisia teräsrakenteita, niin sitä kautta tulee se vaativuus, että pitää osata huomioida kaikki urakkarajat ja tekniset asiat. Niin tämä vaatii sitten tiivistä yhteistyötä sen yksittäisen projektin kanssa. Eli koska ne on jossain määrin erilaisia jokaisessa projektissa, niin sen takia niitä on syytä tehdä projektikohtaisesti. Ymmärsinkö oikein? Juurikin näin. Ja sen takia ne myös vievät aika paljon aikaa meiltä, koska pitää yksittäiseen projektiin tehdä yksittäinen hankinta. Okei. Seuraavana toistuvat hankinnat. Mistä tässä on kysymys? No, toistuvat hankinnat ihan nimensä mukaisestikin toistuu projektista toiseen samanlaisina. Et hyvänä esimerkkinä on materiaalit. Antti mainitsikin aiemmin nämä kipsilevyt. Niin jokaisessa projektissa on hyvin samankaltaisia nämä kipsilevyt. Eli niitä ei kannata hankkia erikseen projektikohtaisesti jokaiseen projektiin, vaan tyypillisesti näistä sitten neuvotellaan kausisopimus jonkun toimittajan kanssa, eli keskitetään ne hankinnat yhdelle tai kahdelle toimittajalle. Sitä kautta saadaan sitä niin kuin hankinnan arvoa suuremmaksi ja neuvoteltua paremmat hinnat. Mutta vaikka ne on toistuvia ja sitä kautta tietyllä tapaa yksinkertaisia, niin tietenkään ne ei ole mitenkään merkityksettömiä tai turhia hankintoja, jos näin saa sanoa. Ei todellakaan, että niin kuin hankinnan arvo euromääräisesti kasvaa niin kuin yrityksen näkökulmasta suureksi, koska me hankitaan niitä lähes jokaiseen projektiin. Joo. Niin sitä kautta niillä on kyllä euromääräisesti merkitystä. Aivan. Ja viimeinen ryhmä, pienhankinnat, kuulostaa pieneltä ja sekalaiselta, vai mistä siinä on kysymys? Joo, pienhankinnoissa se hankittavien nimikkeiden määrä on tyypillisesti suuri, Joo. mutta näiden nimikkeiden niin kuin euromääräinen arvo ei ole kovin suuri. Eli paljon pieniä nimikkeitä, euromäärältään pieniä. Voidaan esimerkkinä vaikka puhua kiinnikkeistä. Jokaiseen projektiin tulee hyvin erilaisia kiinnikkeitä, lukumäärältään todella paljon, mutta niiden hankintojen budjetti on alle 1% kokonaisbudjetista. Joo, okei. Eli tämä nelikenttäajattelu jakaa hankinnat 4 tyyppiin. Strategisiin hankintoihin, projektikohtaisiin hankintoihin, toistuviin hankintoihin ja pienhankintoihin. Mitä tämmöinen jaottelu, tämmöinen ajattelu nyt sitten on tarkoittanut hankintatiimin työssä? No meillä aiemmin oli hyvin paljon projektikohtaisia hankintoja. Ja nyt viimeisen 1,5 vuoden aikana meillä on ollut tavoite siirtää näitä hankintoja tässä nelikentissä oikealle päin, eli kasvattamalla hankinnan arvoa. Se on käytännössä tarkoittanut se, että me ollaan kilpailutettu ja ylipäänsä hallittu hankintoja koko yrityksen tasolla, eikä pelkästään yksittäisen projektin tasolla. Ja toinen, mitä ollaan pyritty tekemään, niin me ollaan pyritty löytämään vakioitavissa olevia hankintoja näistä projektikohtaisista hankinnoista, jotta me pystytään tekemään kausisopimuksia, niin se vähentää huomattavasti sitä hankinnan vaikeutta ja se tehostaa niiden hankintojen tekemistä. Tässä huomasimme, että teillä on Firalla hyvinkin erilaisia hankintakohteita. Näkyykö tämä erilaisuus jotenkin siinä prosessissa tai tavoissa, jolla näitä hankintoja tehdään? Joo, kyllä näin on. Eli meillä Firalla tehdään jako karkeasti 2 päätyyppiin, eli projektikohtaisiin hankintoihin ja sitten kategoriahankintoihin. Jos mä kerron alkuun vaikka projektikohtaisista hankinnoista, niin Rami kertoo sitten myöhemmin noista kategoriahankinnoista. Eli projektikohtaiset hankinnat on pääsääntöisesti tehdään kertaluontoisesti tietylle projektille. Ja näissä on ominaispiirteinä se, että ne on arvoltaan ehkä hyvin pieniä, mutta suhteessa ne vaatii taas hyvin paljon niin kuin tietyn projektin tuntemista. Ja tästä syystä ne tekee yleensä hyvin syvällä projektissa sisällä oleva hankintainsinööri tai työmaainsinööri. Ja
nimenomaan näille on hyvin ominaista, että tärkeintä on tuntea se projekti, ei niinkään se varsinainen nimike, mitä hankitaan, tai itse sitä hankintaosaaminenkaan ei välttämättä ole kovin tärkeää tässä. Okei, keskitytään näihin projektikohtaisiin hankintoihin. Mitä kaikkea siinä pitää tapahtua ennen kuin se hankinnan kohde sitten saapuu sinne Firan työmaalle, että mistä lähdetään liikkeelle? Joo, hankintaprosessihan käynnistyy tarjouspyynnön lähettämisellä ja siinä erityisen tärkeää on nimenomaan se valmisteluvaihe, eli huolellinen valmistautuminen tarjouspyynnön lähettämiseen. Aloitetaan sillä, että kerätään suunnitelmat ja muut lähtötiedot tietojärjestelmistä, varmistetaan sitten työmaalta vielä kohdekohtaiset erityispiirteet ja maallinen aikataulu, tsekataan, että se on vielä ok. Ja painotan nimenomaan sitä valmistautumista, eli saat just niin hyviä tarjouksia kuin sä ansaitset, eli kaikki fokus siihen tarjouspyynnön lähetysvaiheessa. Miten sitten tarjouspyynnöt varmaan laitetaan liikkeelle ja miten se asia siitä sitten lähtee eteenpäin? Joo, no vielä oikeastaan ennen kuin lähdetään tarjouspyyntö, niin sitten vielä keskitytään siihen, että laitetaan se järkeville porukalle se tarjouspyyntö. Eli oikeanlainen tai onnistunut toimittajavalinta on nimenomaan tärkeää myös hyvässä hankinnassa. Eli tässä vaiheessa, kun lähdetään tarjouspyyntöä, niin valitaan tietty joukko potentiaalisia toimittajille, halutaan lähettää se tarjouspyyntö ja tässä vaiheessa nimenomaan pystyy karsimaan pois mahdollisesti epäluotettavat tai konkurssikypsät toimittajat. Ja sitten loppujen lopuksi kun saadaan tarjoukset, ollaan siinä tilanteessa, että meillä on pelkästään hyviä valintoja siihen toimittajaksi. Okei, katsotaan eteenpäin kohti niitä valintoja. Teillä on runsaasti hyviä tarjouksia ja jotenkin pitäisi näistä sitten valita muutama eteenpäin jatkoon. Niin minkälaisiin asioihin te keskitytte siinä toimittajien vertailemisessa? Joo, no tärkeää tarjousvertailussa on nimenomaan varmistaa se, että on tarjottu se, mitä on pyydetty. Ja sitten toinen on, että tarjoukset on keskenään vertailukelpoisia. Yleensä neuvotellaan 1-3 edullisimmat tarjoukset antaneiden toimittajien kanssa. Et kyllä se hinta on hyvin usein se määräävä tekijä, mutta se ei kuitenkaan ole koskaan ainoa. Et lisäksi painotetaan sitten tietenkin toimittajan laatua, luotettavuutta, aikaisempia yhteisiä kokemuksia ja referenssikohteita, joista mahdollisesti tarjottu lisäarvoa esimerkiksi aikataulullisesti. Sitten lisäksi, että se vertaillaan keskenään näitä tarjouksia, niin usein verrataan sitten myös hankintaa tuohon varattuun tai laskettuun budjettiin. Ja tässä sitten kuitenkin budjettiin verratessa täytyy olla jokaisella hankkijalla sen verran kustannustietoutta, että ei voi sokeasti luottaa siihen budjettiin. Yksinkertainen esimerkkinä, jos sulla on varattu yhden maitopurkin hankintaa 5 € ja sä saat halvimman tarjouksen 3,5 €, niin sä kuitenkin tiedät, että se ei ole se oikea markkinahinta, kun sä tiedät sen itse, että se on euro, niin silloin sä neuvottelet edelleen sitä varsinaista hankintahinnasta edelleen. Keskitytään näihin neuvotteluihin, että sitten kun on vertailut tehty, niin siirrytään varmastikin neuvottelemaan muutamien kanssa. Niin mikä näissä neuvotteluissa on olennaista tai mitä niissä tapahtuu? Yes. Eli kuten niin tarjouspyynnön lähettämisessä ja myös neuvotteluvaiheessa se valmistautuminen on hyvin tärkeää. Eli yleensä neuvotellaan se 1-3 toimittajan kanssa, niin ennen neuvotteluita käydään sitten läpi työmaaorganisointi kanssa tai sen, ketä meillä osallistuu omalta puolelta siihen neuvotteluun. Se, että me ollaan samaa mieltä asioista, me tiedetään kaikki, mitä meidän tarvitsee tietää, on sovittu neuvottelutaktiikasta ja siitä, kuka johtaa puhetta, kuka kirjaa asioita ylös, tai ollaanko me jostain asioista valmiita joustamaan ja mistä me ei todellakaan olla valmiita joustamaan. Eli me ollaan oman tiimin kanssa me ollaan samaa mieltä asioista. Kun neuvottelut on saatu päätökseen, niin päättyykö se siihen, että laitetaan nimet papereihin ja ehkä vähän juhlistetaan sopimusta, vai onko siinä vielä jotain olennaisia asioita, mitä pitää muistaa hoitaa? No jos kaikki on mennyt hyvin, niin siinä vaiheessa periaatteessa suurin työ on kyllä tehty, että tärkein vaihe sopimuksen laadinta on, että siinä se pitää tehdä todella huolella, että saadaan kirjaukset oikein, mutta käytännössä jos tarjouspyyntö on valmisteltu huolella ja neuvotteluisi on valmisteltu huolella, niin kaikki on jo sovittu siinä vaiheessa, kun tehdään se itse sopimus, eli se on käytännössä vaan sitten aikaisemmin sovittujen asioiden puhtaaksi kirjoittamista. Et toki se pitää tehdä, niin kuin sanoin, hyvin tarkasti ja huolella, mutta että se on lähinnä sitä läpikäyntiä uudestaan toimittajan kanssa ja sitten se on lähinnä vaan allekirjoitus. Okei, kiitoksia Antti. Ja sitten siinä vaiheessa, kun kaikki hankinnan työvaiheet on saatu hienosti hoidettua, niin vastuu siitä sitten siirtyy luontevasti työmaalle. Nyt ollaan Helsingin Kontulassa, jossa uusi päivä jo kauniisti sarastelee. Seuraamme on liittynyt Sampo Nieminen.
vastaava työjohtaja Firalta ja taustalla rakentuu jotain uutta ja hienoa. Voisitko Sampo kertoa, että mitä te täällä teette? Taustalla rakentuu Kontulan suurkortteli, joka aloitettiin tuossa noin 1,5 vuotta sitten. Pitää sisällään 3 asuintaloa ja parkkihallin, yhteisen parkkihallin. Yhteensä asuntoja tulee noin 277 kappaletta muistiini mukaan. Ja karkeasti jakautuu sillä lailla, että nyt runkovaiheessa oleva talo on 65-asuntoinen, valmistunut viime kesänä valmistunut ensimmäinen talo on 79 asuntoa ja sitten viimeinen perustusvaiheessa oleva talo, jossa on 16 kerrosta, niin 134 asuntoa pitää sisällään. Tuossa Firan toimistolla kävimme tämän hankintaprosessia läpi, sen eri vaiheita, ja se hankintaprosessi päättyi sopimuksen alihankkijan kanssa. Voisitko kertoa, että miten se alkaa sitten täällä työmaalla näkymään sen jälkeen, kun se sopimus on syntynyt? No, hankintainsinööri, tässä tapauksessa Antti, soittaa meikäläiselle, että nyt on lyöty kaupat kiinni että tämmöiselle ja tämmöiselle kaverille voi ottaa yhteyttä tähän sopimuskumppaniin eli aliurakoitsijaan ja sitten joko minä tai sitten työjohtaja ottaa yhteyttä tähän meidän sopimuskumppaniin, että miten lähdetään eteneen, että pidetäänkö aloituspalaveri esimerkiksi noin 2-4 viikkoa ennen urakan alkamista ja sitten käydään läpi, että mitä tulee ennen sitä aloituspalaveria hoitaa, onko jotain, tuleeko suunnitelmia toimittaa etukäteen tai muuta tällaista ja sitten kun aloituspalaveripäivä tulee, niin istuudutaan porukalla alas ja siinä on sitten aina sovittu komppania mukana meiltä ja sieltä sopimuskumppanilta. Käydään läpi se urakka kokonaisuudessaan, sen sisältö ja sen läpivieminen, mitkä ne meidän pelisäännöt on ja pääurakoitsijana ja mitä sopimuksessa on sanottu mistäkin asiasta. Sitten kun siinä löydetään yhteisymmärrys näistäkin asioista, niin sitten työt aloitetaan silloin pari viikon päästä kun aikataulussa näin on laadittu ja ensimmäinen suorite on yleensä aina malli ja mallikatselmuksen jälkeen todetaan malli hyväksytyksi ja ollaan jälleen kerran yhtä mieltä siitä, että sopimuksen mukainen tuote on tässä ensimmäisessä toteutuksessa saavutettu ja sitten lähdetään toistamaan sitä mallia niin paljon kun tarvetta ilmenee, eli niin paljon kuin sopimuksessa on sovittu, että mikä se urakan laajuus on. Sitten kun kaikki menee hienosti ja malli toistuu ja kaikki on suoritteet on tehty, mitä alun perin on määritetty, niin sitten voidaan sen jälkeen katselmoida lopputulos ja pitää taloudellinen loppuselvitys. Rakentaminen on suurelta osin alihankkijoiden töiden seurantaa ja johtamista. Voitko sanoa, että minkälaiset asiat erityisesti korostuu siinä johtamisessa? Mihin te kiinnitätte huomiota? No, me kiinnitetään huomiota luonnollisesti selkeimpänä asiana siihen sopimukseen ja mitä se pitää sisällään, missä menee urakkarajat ja mitkä siellä on ollut semmoisia niin kuin selkeitä isoja asioita, mitä on määritetty. Mutta sitä, mitä ei sopimukseen voi kirjata, on ehkä se semmoinen rehellinen vuorovaikutus ja toisen huomioon ottaminen ihan niin kuin normaalissakin kanssakäymisissä ihmisten välillä. Ja sitten henkilökemiat on tietysti tosi tärkeässä roolissa. Pitää pystyä toimimaan monenlaisten eri ihmisten kanssa, monenkielistä ja monenlaista henkilöä työskentelee yhdessä samassa paikassa, niin pitää pystyä tulemaan toimeen, pitää pystyä ottaa huomioon kaikkien intressit, jotka voi olla monestikin hyvinkin poikkeavia. Niin nämä on ehkä niinku semmoisia selkeämpiä asioita. Ja sitten tietysti meillä on prosessit määritetty, että miten työmaa pyörii ja mitä rutiineja meillä on, niin niitä rutiineja pitää pystyä noudattamaan ja näistä on myös hyvin pitkälle sopimuksessa aina sovittu. Kun se alihankkijan urakka päättyy, niin tehdään tämmöinen taloudellinen loppuselvitys, jonka aikaisemmin mainitsit. Niin mitä tämmöinen selvitys pitää sisällään?
No selvityksessä käydään se tosiaan se urakka läpi niin taloudellisessa mielessä kuin muutenkin. Käydään, jos on tullut erimielisyyksiä tai sopimukseen on tullut muutoksia, tai ei sopimukseen ei voi tulla muutoksia, mutta sinne voi tulla sinne urakkaan muutoksia. Niin käydään ne läpi ja mikäli siinä on jotain sovittavaa, niin silloin viimeistään pitää löytää yhteinen sävel. Ja jos on tosiaan tullut jotain riitaisuuksia, niin ne ratkotaan viimeistään silloin. Ja sitten kun taloudellinen yhtälö toimii molemmilla osapuolilla ja kaikki on siltä osin rahamaailma on selvä, niin sen jälkeen eipä siinä nyt juurikaan ole jäljellä muuta kuin tämmöisiä yleisiä sopimuksia vakuuksien toimituksista ja näin edelleen. Ja miten viimeiset urakka tai maksuerät maksetaan, mitä pitää olla hoidettu siihen mennessä. Ja sen jälkeen kätellään homma pois ja ilmoitetaan hankintainsinöörille, että kaikki meni hyvin, että voidaan ottaa seuraavaan projektiin sama toimija ja kätellään ja toivotetaan hyvää jatkoa, kunnes taas tavataan. Antti, minkä takia tämmöinen taloudellinen loppuselvitys on tärkeä myös Firan hankintatoimen näkökulmasta? No just niin kuin Sampo sanoi, niin taloudellinen loppuselvitys on se paikka, missä käydään tosiaan läpi ne työt ja kustannukset, mitä ei ole kuulunut siihen alkuperäiseen toimitussisältöön tai urakkaan. Eli vaikka usein tai oikeastaan aina suunnitellaan hyvin hyvässä yhteistyössä työmaan kanssa noi hankinnat, niin joskus sieltä jää puuttumaan jotain tai työsisältö muuttuu, niin kuin Sampo sanoi siinä työn aikana tietyllä tavalla, niin joskus tulee sellaisia kustannuksia sitten, mitä ei ole osattu huomioida siinä alussa, joten se talouden loppuselvitys on paikka oppia ja kehittää sitä hankintaa aina eteenpäin, että voidaan seuraavissa projekteissa sitten tehdä urakkareet paremmin tai vähintään sitten ennustaa niitä kustannuksia paremmin, että mitä yllätyksiä ei enää tule. Ja sitten lisäksi se on myös tilaisuus, missä voidaan keskustella ylipäätään yhteistyön toimivuudesta ja kerätä palautetta sitten urakoitsijan tai toimittajan selviytymisestä urakassa, että saadaan sitten niitä hyviä urakoitsijoita jatkamaan vielä muillakin työmailla tulevaisuudessakin. No niin, äsken me käytiin läpi projektikohtainen hankintaprosessi ja se toinen hankintojen päätyyppihän oli kategoriahankinta. Niin voisitko Rami nyt kertoa hieman kategoriahankinnoista? Joo, kategoriahankinnoiksi meillä Firalla luokitellaan sellaiset hankinnat, joista vähintään yksi seuraavista muuttujista toteutuu. Eli hankinnan arvo on todella suuri, hankinta vaatii erityisosaamista ja toimittajakentän tuntemista tai hankinta on helposti vakioitavissa. Strategiset hankinnat ovat kaikista merkittävämpiä kategoriahankinnoita, koska ne on arvoltaan suuria ja ne vaatii erityisosaamista ja toimittajakentän tuntemista. Ja näihin strategisiin hankintoihin liittyy myös suuri säästöpotentiaali ja tämän takia näihin panostetaan kaikista eniten resursseja ja jokainen strateginen kategoriahankinta nimittäin yhden hankintainsinöörin vastuulle. Okei. No jos nuo strategiset kategoriahankinnat on niitä kaikkein keskeisimpiä, kaikkein tärkeimpiä, niin mitä on nyt sitten ne suurimmat erot verrattuna niihin, jos saa sanoa tavanomaisiin projektikohtaisiin hankintoihin? Ehkä suurin ero on siinä, että niitä hallitaan koko yrityksen tasolla. Eli yksi henkilö vastaa niistä koko yrityksessä ja sitä kautta hallitsee sitä kategoriaa. Ja sen kategorian hallinnan tarkoituksena on varmistaa, että jokaiseen Firan projektiin saadaan tämän kategorian tuotteet ja palvelut oikea-aikaisesti ja mahdollisimman kustannustehokkaasti. Ja esimerkiksi betonielementit, jotka on mun vastuukategoria, niin me ollaan perustamassa erillinen kategoriaryhmä. Ja tähän kutsutaan mukaan niin parhaat osaajat meidän laskennasta, ratkaisukehityksestä, suunnitteluohjauksesta ja tuotannosta. Ja mä vedän tätä kategoriaryhmää ja sen kategoriaryhmän tavoitteena on kehittää runkoratkaisuja kustannustehokkaammiksi, tutustua toimittajakenttään entistä paremmin ja havainnoimaan markkinatilanteessa tapahtuvia muutoksia. Eli tähän hankintakategoriaan satsataan todella paljon, koska siellä on suuri säästöpotentiaali. No entä sitten sen itse hankintaprosessin kannalta? Onko tämä sama asia vai eri asia kuin siellä projektikohtaisissa hankinnoissa? Sinänsä itse hankintaprosessi voi olla samanlainen kuin projektikohtaisissa hankinnoissa, tai me voidaan yhdistää useamman projektin hankintoja, tai sitten me voidaan harkita kaussopimuksen tekemistä toimittajan tai urakoitsijan kanssa. Esimerkiksi betonielementeissä tällä hetkellä markkinatilanne on sellainen, että meidän kannattaa tehdä ne projektikohtaisesti ne hankinnat. Okei.
No, äsken me puhuttiin lähinnä niistä strategisesti merkittävistä kategoriahankinnoista. Entä sitten nämä helpommin vakioitavat kategoriahankinnat? Mistä niissä on kysymys? No nämä on siinä aiemmassa nelikentässä, mikä käytiin läpi, niin niitä toistuvia hankintoja ja pienhankintoja. Ja näissä kategoriahallinnan tavoitteena on tehostaa sitä hankinnan tekemistä ja saavuttaa kustannussäästöjä kilpailuttamalla nämä hankinnat suuremmalla volyymilla. Usein tämä tarkoittaa sitä, että me kilpailutaan kausisopimus tai sitten niputetaan useamman projektin hankinnat. No toi kausisopimus, jonka nyt mainitsit, niin miten semmoiseen kausisopimukseen päädytään? Et onko se ihan sama asia kuin projektikohtaisen hankinnan tekeminen vai mistä on kysymys tämmöisen kausisopimuksen kilpailuttamisessa ja neuvottelemisessa? Perusidea on sinänsä ihan sama, eli siellä on myös tarjouspyyntövaihe, tarjousvertailuvaihe, neuvotteluvaihe ja sopimusvaihe. Olennainen ero, että ennen sitä tarjouspyynnön valmistelua on tällainen suunnitteluvaihe. Siinä hankintainsinööri tutustuu tarkemmin siihen hankintakategoriaan, sen kustannusrakenteeseen, minkälaisia toimittajia sieltä löytyy, minkälainen markkinatilanne on tällä hetkellä. Ja lisäksi kysellään viran sisällä tuotantohenkilöstöltä kaikki tarpeet, huomiot ja muiltakin niin suunnittelusta olennaiset huomiot eri sidosryhmiltä ennen sitä tarjouspyyntövaihetta. Okei, eli suunnitteluvaihe tosi keskeinen. Mitä muita eroja, mitä sä voisit nostaa esille? No, meillä on lisäksi tässä kausisopimuskilpailutuksessa tällainen porttimalli. Tarkoittaa sitä, että me ollaan valittu tälle kausisopimuskilpailutukselle erillinen ohjausryhmä, ja me esitellään tämä 4 vaiheessa sille ohjausryhmälle. Eli tämän portin tarkoitus on se, että me esitellään ohjausryhmälle, että mitä me ollaan tähän asti saatu aikaiseksi, mikä on se kilpailutuksen tilanne. Ja ohjausryhmä tekee sitten lopullisen päätöksen siitä, että voiko tämä kilpailutus edetä tällä tavalla, kun on suunniteltu ja mitä se on esitelty, vai tehdäänkö siihen jotain muutoksia ja tullaan esittelemään uudestaan tälle ohjausryhmälle. No jossain vaiheessa ohjausryhmä on tyytyväinen, kausisopimus on allekirjoitettu. Onko homma maalissa? Oliko se siinä? Ei missään nimessä, että sitten alkaa se kovin työ, että se sopimus pitää jalkauttaa, eli jalkauttaminen tarkoittaa sitä, että se esitellään tuotannolle kaikille projekteille ja projektien pitää haluta ottaa se sopimus käyttöön ja kyseinen toimittaja käyttöön. Ja tämä pitää itse asiassa ottaa ihan siellä alkuvaiheessa jo huomioon, siinä suunnitteluvaiheessa. Et sen takia me pyritään kysymään mahdollisimman paljon niitä sidosryhmien tarpeita, tuotannon näkemyksiä, jotta heillä on mahdollisuus vaikuttaa siihen kilpailutukseen. Ja lisäksi siihen ohjausryhmään, jonka mainitsin aiemmin, niin siihen valitaan vaikutusvaltaisia tuotannon edustajia, jotta tuotannosta tulee se päätös. Ne on mukana päätöksenteossa. Kun nämä tarpeet on huomioitu ja siellä tuotannosta on vaikutusvaltainen edustaja päättämässä siitä, kuka toimittaja valitaan, sitten se on paljon helpompi jalkauttaa ja perustella niille projekteille, että minkä takia tämä on valittu ja miksi tähän sitoudutaan. No miten sitten sen yksittäisen projektin kannalta, että jos te olette onnistuneesti saaneet kausisopimuksen aikaan, niin mitä se tarkoittaa sen yhden projektin tai yhden työmaan arjessa? No, yksittäisen projektin näkökulmasta tarkoittaa sitä, että sieltä jää kokonaan se tarjouspyyntövaihe pois, tarjousvertailuvaihe pois, neuvotteluvaihe ja myös sopimuksen tekovaihe. Eli tämä vapauttaa huomattavasti sen tuotannon resursseja ja siellä voidaan sitten keskittyä siihen, että kun on se valittu kumppani, niin käydään sen kanssa se projektikohtaiset asiat läpitte, aikataulun läpitte ja jos siellä on kaikki kunnossa, niin sitten projekti tekee sitten tilauksen ja sitten se jatkuu samalla tavalla kuin projektikohtaisessa hankinnassa, että sitten pidetään aloituspalaveri ja urakan jälkeen taloudellinen loppuselvitys. Eli sen projektin kannalta kysymys on tämmöistä helppoudesta ja nopeudesta ja tavallaan huolettomuudesta. Miten sitten teille hankintatiimissä, minkä takia tämmöisiä kausisopimuksia tehdään tai mikä se hyöty teidän hankintatiimin näkökulmasta on? No, hankintatiimin näkökulmasta on se hyöty, että se säästää myös meiltä resursseja. Eikä meidän ei tarvitse jokaiseen projektiin tehdä erikseen sitä hankintaa, ja sitä kautta meillä jää aikaa sen toimittajan kanssa kehittää sitä yhteistyötä, niin kuin lisäarvoa tuottavaa yhteistyötä. Me voidaan esimerkiksi kehittää jotain suunnitelmia tai ratkaisuja yhdessä, jotka vaikuttaa sitten useampaan projektiin.
Ja yrityksen kannalta tietenkin se toinen hyöty on se euromääräinen hyöty, että kun me ollaan kilpailutettu sen tämän prosessin mukaisesti, niin me varmistetaan, että me saadaan varmasti edullisesti nämä tuotteet tai palvelut meidän jokaiselle työmaalle. Me ollaan aika paljon keskusteltu hankinnoista Firan kanssa, käyty läpi erilaisia hankintakategorioita. Sitten me ollaan katsottu vähän vertaillen projektikohtaisia ja kategoriahankintoja. Ja tässä vaiheessa keskustelu on liittynyt Firan hankintajohtaja Mikko Anttila. Tervetuloa mukaan, Mikko. Kiitos, loistavaa päästä osallistumaan. Semmoinen kysymys, että miten tärkeää on hankinnoissa onnistuminen Firalle? Jos ajatellaan yksittäisen Firan projektin tai oikeastaan koko yrityksen suorituskyvyn kannalta. Joo, toi on iso ja laaja kysymys ja täytyy tunnustaa, että sitä aika paljon tulee itsekin pohdittua säännöllisesti, että mikä se merkitys on. Ja Rami tuossa aikaisemmassa vaiheessa mainitsikin jo, että keskimäärin rakentamisen yrityksen liikevaihdosta noin 70-80% hankitaan ulkoisilta sidosryhmiltä. Ja tällaiset hankinnat tyypillisesti koostuu materiaalihankinnoista, palvelu- tai aliurakointihankinnoista. Ja sitten jos me mietitään, että yrityksen liiketoiminnasta niin näin merkittävä osa hankitaan, niin siitä tulee aika semmoinen nopea johtopäätös, että hankintatoimen onnistumisella on suora ja välitön merkitys ja vaikutus yrityksen koko liiketoiminnan kannattavuuteen ja kilpailukykyyn. Sitten jos ajatellaan työmaatasolla, mitä se tarkoittaa, niin voi hyvin yksinkertaista ja yleistä, että kyllä se Firankin työmaiden kannattavuus ja se koko rakentamisen sujuvuus, niin kyllä se pitkälti lähtee siitä, minkälaiset aliurakoitsijat, minkälaiset tavarantoimittajat meillä siellä yhdessä rakentaa niitä meidän rakennuksia tai toimitiloja. Ja tämmöinen laadukas ja kustannustehokkuus ja vastuullinen toimitusketju, niin kyllä se myös mahdollistaa sen meidän työmaan sujuvamman läpimenon, parantaa meidän rakentamisen laatua, vähentää erilaisten riskien todennäköisyyden, parantaa meidän työturvallisuutta ja kokonaisuudessaan siihen rakentamiseen tulee parempi ennustettavuus, kun meillä on hyvät toimijat työmailla. Toinen näkökulma, miten me voidaan tarkistella sitä hankinnan merkitystä, niin on mun mielestä riskienhallinta. Ja tällaista jokapäiväistä hankintatoimea on toki riskienhallinta, ja aina kun tehdään hankintoja, niin yritetään tunnistaa riskit, mitätöidä riskit ja ehkäistä riskit. Ja ehkä tämmöinen työmaatason hyvä esimerkki voisi olla tämmöinen hankintariski kuin epäonnistunut toimittajavalinta. Eli ihan niin kuin siinä jokapäiväisessä tekemisessä, kun me tehdään niitä hankintapäätöksiä, niin sen edullisen hinnan lisäksi niin meidän pitää aina pystyä arvioimaan, että esimerkiksi pystyykö tämä aliurakoitsija suoriutumaan tästä tehtävästä niillä olettamilla, mitkä meillä on ehkä aikataulullisesti tai laadullisesti. Eli on tärkeää kysyä kysymyksiä, että onko aliurakoitsija tarjonnut tämän homman semmoisilla resursseilla, että on tässä aikataulussa mahdollista tehdä, tai onko aliurakoitsijalla kenties aikaisempaa osaamista tai ammattitaitoa, että hän suoriutuu niin kuin laadullisesti tästä tehtävästä. Ja mikäli me näitä asioita ei oteta huomioon siinä hankintapäätöksessä, niin se ikävä yllätys voi tulla sitten suoriutumaalla, että me ei pärjätä tämän aliurakoitsijan kanssa laadullisesti tai aikataulullisesti. Ja se on häiriö työmaalla ja se on suora lisäkustannus meidän työmaalle. Ehkä sitten toinen tämmöinen hankintariski voisi ehkä yritystasolta ottaa, että jos me mietitään suhdanteita ja hankintakustannusten äkillistä nousemista, niin sillähän on tietenkin niin kuin pahimmassa tapauksessa tosi merkittävät vaikutukset yksittäisen projektin kannattavuuteen ja sitä kautta koko yrityksen kannattavuuteen. Eli näen niin kuin hankintatoimella ison roolin myös siinä, että meidän toimittajatuntemus, meidän hintatieto, tietoisuus ja yleinen tämmöinen markkinatuntemus, niin meidän pitää pystyä tuomaan sitä tietoa myös, kun me tehdään päätöksiä liiketoimintatasolla. Tässä nyt jotain avauksia, että miten sitä voi ajatella, että kuinka tärkeää se hankintatoimi
rakentamisen liiketoiminnassa on. Se on aika selvää, että Firal satsaatte huomattavasti tähän hankintoihin ja kehitystyö varmasti menee eteenpäin koko ajan, niin olisiko jotain muutamia semmoisia kehityksen painopistealueita, mitä tällä hetkellä näkisit tärkeäksi ja johon te erityisesti keskitytte, kun te kehitätte edelleen tätä hankintatoimintaa? Joo, paljon on agendalla ensi vuonnakin, että mitä halutaan hankintatoimessa parantaa ja kehittää. Ja mun mielestä näin se pitää ollakin, että jatkuvasti yritetään löytää niitä keinoja tehdä asioita fiksummin. Ehkä palaan vielä tuohon niin yhtenä nostona tuo onnistunut toimittajavalinta. Jos me mietitään, että me onnistutaan siinä toimittaja- tai aliurakointivalinnassa säännöllisesti aina niissä arkipäivissä hankinnoissa, niin kyllä se vaatii taustalle sen, että meidän toimittajakanta on ajantasainen ja laadukas. Ja tällä toimittajakannalla tarkoitan lähinnä sitä ensi vuoden tavoitetta, että me halutaan uudistaa meidän toimittajarekisterijärjestelmä. Että se ei ole tällä hetkellä se fiksun mahdollinen ja siihen halutaan lisää ominaisuuksia. Sieltä ehkä yhtenä nostona voisi olla toimittajan esivalinta, minkä mä näen sitten taas riskienhallinta mielessä niin ihan ehdottoman tärkeäksi. Että kuinka me halutaan toki niin hyviä uusia potentiaalisia aliurakoitsijoita, toimittajia koko ajan meidän toimittajakantaa, mutta samaan meidän pitää varmistua, että kun pääsee meidän toimittajarekisteriin, niin täyttää lakisääteiset velvollisuudet ja muutenkin, että se taloudellinen tila siellä toimittajalla niin kestävällä pohjalla. Ja toki toimittajarekisterin se jatkuva tietojen ajantasaisuus ja että siellä ne rekisteriin jo päässeet myös täyttää nämä velvollisuudet ja muut, niin siihen me tarvitaan lisää paukkuja tämän paremman toimittajarekisterin kautta. Ja ehkä niin tämmöinen ammattimainen ja laadukas toimittajahallinta niin ylipäätänsäkin vaatii niin hyvät taustajärjestelmät ja puhutaan hankintojen vastuullisuudesta, jos me puhutaan ympäristövastuullisuudesta, jos me puhutaan työturvallisuudesta, eettisyydestä tai toimitusketjun läpinäkyvyydestä, niin kyllä me siihenkin tarvitaan semmoinen työkalu, mikä koko ajan skannaa sitä meidän toimittajakantaa ja ottaa näitä asioita huomioon. Silloin mä uskon, että kun siellä toimittajakannassa on ne kykenevät, vastuulliset ja hyvät toimittajat ja aliurakoitsijat, niin sitten ne tulee siihen meidän tarjouspyyntö- ja hankintaprosessiin niin kuin automaattisesti mukaan. Ja ehkä toinen tämmöinen iso teema ensi vuodelle on vakiointi ja kumppanuudet. Ja etenkin ensi vuoden aikana niin asuntorakentamisen vakiointiin laitetaan paljon paukkuja yritystasolla ja yritetään löytää niitä meille parhaita tapoja rakentaa. Ja olen tosi iloinen, että hankinta pääsee tässä myös nyt siihen oikeassa vaiheessa mukaan, eli siinä suunnitteluvaiheessa. Et silloin kun me määritellään niitä suunnitteluratkaisuja tai tapoja rakentaa, niin se on se paikka, missä tehdään ne isoimmat kustannus kautta hankintasäästöt. Ja on hienoa, että hankinta oman osaamisensa tuo siihen mukaan, tuodaan toimittajia ja aliurakoitsijoita neuvotteluihin ja yritetään yhdessä löytää ne tavat, millä Fira voi rakentaa jatkossa fiksummin ja vakioida niitä toimintatapoja. Ja tähän vakiointiin myös niin kuin oleellisesti liittyy kumppanuus. Ja kun vakioidaan ratkaisuja, niin myös meillä on ajatuksena, että me voidaan vakioida tiettyjä materiaalitoimittajia, tiettyjä aliurakoitsijoita. Ja ensi vuoden iso teema tässä kumppanuudessa on, että mitä se oikeasti Firalla tarkoittaa kumppanuus ja ennen kaikkea miten niitä kumppanuuksia Firalla halutaan johtaa. Et siinä on niin kuin 2 semmoista isoa nostoa ensi vuodelle, että voimaa järjestelmiä ja sitten vakiointia ja kumppanuutta. Niin uskon, että sitä kautta löytyy niin kuin vastuullisuutta ja tehoa hankintoihin. Tuntuu jotenkin, kun tätä miettii kokonaisuutena, että tuossa aika paljon hankinnan kehittäminen keskittyy siihen, että ei niinkään, että miten asioita Firan sisällä tehdään, vaan miten niitä tehdään yhteistyössä teidän kumppanien ja toimittajien kanssa. Että se on enemmänkin se yhteistoiminnan kehittämistä kuin oman toiminnan kehittämistä, jos ymmärsin oikein. Joo, kyllä se vahvasti on näin, että ilman hyviä kumppaneita ja aliurakoitsijoita ja materiaalitoimittajia, niin ei me pärjätä, että me ollaan yhtä hyviä kuin meidän kumppanit, niin silloin niihin kannattaa panostaa. Ja
kaikkia toimittajia, kaikkia aliurakoitsijoita me ei voida tietenkään panostaa samalla tavalla, niin siinä on myös tärkeää ymmärtää, että ketkä on ne meidän kumppanit, kenen kanssa sitä yhteistyötä eniten viedään eteenpäin. Paljon kiitoksia sinulle Mikko ja muillekin viralaisille tästä arvokkaasta keskustelumahdollisuudesta. Kiitoksia.